tupilkkiin. Joo, tästä lähdetään ismette hommin kolmella polukalla ja siellä on Näppinen ja siellä on toinen Jussi. Elikkä siinä tullaan vapaa kiinni tuommoiseen liimapuristimeen ja sitten siellä on kuminaaha tuolla siimassa ja sitten laitetaan tuo vippa tuohon noin. Elikkä vippa on tuosta liimapuristimesta siihen laitettu kiinni ja sitten tuohon laitetaan siima tuohon vippaan. Sitten kun kala lähtee vetämään, niin se vappaattaa tämä vipa ja se pomsahtaa ylös ja siitä tietää, että on kala kiinni. Silloin sillä on haaki. Siinä on tosiaan noita ismette vapoja ja meillä on siinä muutama vapaa on, mitä lyyään tähän sitten pyynti. Elikkä noilla vehkeillä piässä on alakku, että siihen tarvitsee vapaa kelaa ja liimapuristi ja vippa. Jussi niin näyttää tuossa niin, elikkä siinä on peruke on tuossa. Siinä tullaan pitkä peruke ja sitten siellä päässä on sitten kolme haara ja siihen tullaan sitten se pyötti, eli särkikääpi, ahvenkääpi tai ihan mikä tahansa semmonen kala. Ja sitten puukolla tekäätään tuosta kalaa läpi, niin siltä puhkii ja se ilmarakko, niin se ei kellu se kala, vaan se uppoo sitten. Ja täällä on sitten päärynäpaino, tuosta mistä lähtee peruke, niin tuossa on päärynäpaino, niin se vaijuu sitten paremmin sinne. No, tässä voi käyttää myös sellaista liukupainoa. Joo. Liukupainoa sitten kanssa. Näytäpäs Jussi vielä se sitten se kalan kiinnitys sieltä. Tosta noin selkä even alta vaan. Yhdellä koukulla tullaan tuosta. Ja sehän on sillä vissiin tarkoitus siihen sitten kiinnittää, että vastaiskun tekee, niin se kala irtoo siitä. Kala jääpi sinne ja koukku tarttuu haave suuhun kiinni. Vippa on pystyssä, mutta onko kalaa jo kerennyt mään? Sieltä tullaan nyt. Oho. Hei vittu! Tuas, nyt ensimmäinen vee ja nyt irtos. Joko siellä on? Ei syöti. Ei syöti. Voi haaveryökeli. Mutta tultiin tähän uudelle alueelle, niin heti jotain tapahtuu. Kato, se ei lähde. Nyt on. Vierin päin. No niin. Suottihan se sieltä. No niin. Sinne saattiin kaas aaki. Tämmönen oli puolikas syötti, mutta se oli se pyrstöpala. Semmos se otti tämä haki. Muissa oli kokonainen, mutta tässä oli puolikas. Puolikas syötti, niin siihen nappasi.
Joo, teillä on päivänumero 2 ihmettepäivän menossa ja 7 onkeen on tossa viritetty. Tämä on itse asiassa 2 päivän ja 3 paikka järvi, missä myö tässä ihmettein nyt tuota harrastetta. Ja 3 on karkuutusta. Tänään eilen on 2, 1 hylykässä ja 1 ei pysynyt ja tänään on 1 hylykkässä, tai me ei syöty. Katsotaan vielä tänä päivänä tullut, kun vaan jääpä yhteen haakkeen reissu. Että ei ole ihan ollut, ihan parasta kyllä ollut nyt. No niin. Siellä on muuten aika monen sumu, niin kuin taas tuolta näkyy. Niin. Joo, kyllä se nyt yhteen haakkeen reissu jää. Ja näin, mutta ollaanpahan saatu ismetteen tämmönen pikku alaku ja näin. Ja jatkossakin tulee sitten petämään ismetteen sillä kotijärvillä. Ja varmaan aina ahvenen pilkinnän ohessakin, niin saatan laittaa ismetteen onkia siihen johonkin lähistölle ja näin. Tämmönen oli tämänkertainen jakso ja toivottavasti tykkäsitte. Ja vaikka nyt ei saalilla juhlittu tällä kertaa, mutta aina ei voi voittaa. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin ja hyvää uutta vuotta kaikille etukäteen.